Joo, jotain. Kuitenkin. Täällä. Niin, siis. Hetkinen. No siis kuitenkin joo. Niin, minun asiani. Eli mun piti sanoa, että minä menen torstaina. Okei. Mä menen siis torstaina Edeniin. Ja siellä sitten. Mä sanon nyt ihan suoraan tämän. Että minä, Viivi, siis niin. Mä menen Tampereelle torstaina. Mitä vaikeaa toi oli? Sitten mä menen Edeniin, sitten mennään laivalla johonkin saarelle, ja sitten me mennään Särkkään mun kaverin kanssa Henninkaan. Niin mä kuvaan teille maideita osissa sitten. Miten vaikeet se voi olla sanoa oikeesti? Eiks niin puppe? Eiks niin puppe? Se oli helppo sanoa. Elikkä siis. No, mulla ei olekaan nyt oikeastaan muita, mutta